Rakentaminen on osa itseään elämää. Tämä elokuva on kertomus suomalaisen rakennusteollisuuden erään suuryhtiön Otto Vuorio Oyn toiminnasta ja saavutuksista 5 vuosikymmenen kunnioitettavan ajanjakson aikana. Tänään ovat tämän rakennustyön tulokset nähtävissä mitä moninaisimmilla alueilla. Ne ovat mahtavia liike- ja hotellirakennuksia, merihotelli ja Marski eräinä esimerkkeinä. Otto Vuorio Oyn rakennustoiminta käsittää koko maan, joten myös maaseudun erikoisongelmat ovat yhtiölle tuttuja. Tuttuja tuhansille nuorille ovat myös yhtiön rakentamat opinahjot, kuten Kauppakorkeakoulu, Metsätalo, Helsingin yliopiston uusin osa ja Jyväskylän yliopisto, sekä lukuisat oppi- ja kansakoulut, edelleen Kankaanpään, Pieksämäen ja Tikkurilan virastotalot. Porin maanalainen kirkko omana erikoisratkaisunaan ja Helsingin Pohjoishaaran punatiilikirkko ovat todisteena siitä, että yhtiö on lähellä ihmistä myös silloin, kun hiljennytään hartauteen. Yhtiön rakentamiin muihin kirkkoihin kuuluu muun muassa Jyväskylässä sijaitseva kaunis ortodoksinen temppeli. Myös sairaalaurakoinnit vaativine erikoisratkaisuineen ovat tuttuja niin Raumalla, Kuopiossa ja Karhulassa, unohtamatta Joensuun keskussairaalaa ja Taipalsaareen valmistunutta B-sairaalaa. Yhtiön suurin rakennusalue on kuitenkin asuinrakennustuotanto ja sen juuret alkavat 5 vuosikymmenen takaa. Yhtiön perustajana oli Nurmijärven oma poika, sittemmin teollisuusneuvos Otto Vuorio. Lähes 4 vuosikymmentä hän johti nimeään kantavaa rakennusliikettä, kehittyen taidollaan ja tarmollaan suomalaiseksi suurrakentajaksi, luoden samalla perustan yhtiön kehitykselle erääksi maamme suurimmista rakennusliikkeistä. Jo 1920-luvun alussa hän osallistui sen ajan alueen rakentamiseen, niin sanottua puukäpylää rakennettaessa, ennakoiden täten tulevia rakennusmenetelmiä. Nykypäivä on aluerakentamista. Se on rakennettavan alueen hankintaa ja sen asemataavan teettämistä. Edelleen varsinaista suunnittelua ja vihdoin itse rakentamista nykyaikaista ketjurakennusmenetelmää hyväksi käyttäen. Tämä kaikki tapahtuu useamman vuoden aikana saman yhtiön toimesta. Tämän on tehnyt mahdolliseksi myös itse rakentamisen tekniikassa tapahtunut kehitys, johon kehitykseen Otto Vuorio Oy on ollut osaltaan voimakkaasti vaikuttamassa. Voidaan sanoa, että rakentaminen on puhtaasta käsityöstä kehittymässä suurelta osalta koneiden avulla tapahtuvaksi elementtirakentamiseksi, uudeksi nykyaikaiseksi teollisuuden haaraksi. Alueen rakentamisen menetelmää käyttäen yhtiö on rakentanut Konalaan jo 2 kerrostaloaluetta, 3. ollessa juuri rakenteilla. Näiden lisäksi myös Kouvolaan ja Laajasaloon vastaavat asuntoalueet. Samaa menetelmää on myös käytetty rakennettaessa omakotitaloalueita sekä Kouvolaan että Helsingin maalaiskunnan Koivuvaaraa. Rakennustekniikan kehityksellä on jo saavutettu monia huomattavia etuja entiseen verrattuna. Tänään ovat rakennusajat työkohteissa lyhentyneet noin puoleen aikaisemmasta, ja samalla on työn tuottavuus kasvanut, joten rakentaminen on suhteellisesti halventunut. Kehitys näkyy myös uusien asuntoalueiden väljyydessä ja vehreydessä. On pyritty huolehtimaan ihmisen viihtyvyydestä. On jäänyt aikaa myös perheelle. Ja perheen tartsan-ikäisten, useinkin pihkaiset kourat kyllä puhdistuvat. Saunan makoisat löylyt, kun kuuluvat nykyaikaiseen kerrostaloasumiseen.
Löytyypä löylyjen jälkeen yhtiön rakentaman asuintalon alakerrasta uima-allaskin välkehtivinen vesineen. Otto Vuorio Oyn asuntotuotannossa on todella varaa valinnalle, rakennustyön korkealle laadulle ja kestävyydelle. Mutta saunasta asiaan. Rakentamisen kehitys on tuonut tullessaan myös muitakin hyviä puolia. Nykyaikaisia menetelmiä käyttäen voidaan rakentaminen suorittaa jo suurelta osalta ympärivuotisena ja samalla työvoimamäärällä kuin ennen voidaan tuotanto lähes kaksinkertaistaa. Olipa sitten kysymys joko asuinrakennuksista tai ostoskeskusten urakoinnista. Otto Vuorio Oy on monessa tapauksessa itse tehnyt aloitteen ostoskeskuksen rakentamisesta, ja niinpä se onkin urakoinut suurimman osan Helsingin ja lähiympäristön ostoskeskuskokonaisuuksista. Nämä ovat osoittaneet tarpeellisuutensa, siitä ovat varmoina takeina tuhansien perheen emäntien kiitolliset ajatukset, niin Vuosaaressa, Vuotinharjussa, Munkkivuoressa, Kannelmäessä, Kulosaaressa kuin Myllypurossakin, nämä eräinä esimerkkeinä. Otto Vuorio Oy rakentaa myös teollisuuslaitoksia. Meijeriteollisuutta edustavat Pitäjänmäellä Valion ja Elanon meijerit, tuloksena tällä alueella vallinneesta luottamuksesta urakoitsijaa kohtaan. Valion keskusvarasto Tampereella kuuluu myös tähän ryhmään, oivana osoituksena siitä, kuinka teollisuuslaitos voi myös olla arkkitehtonisesti edustava. Tällä rakentamisella yhtiö myös luo oman työllisyytensä lisäksi satoja uusia työpaikkoja. Mutta tämä rakentaminen asettaa myös paljon uusia vaatimuksia, joista on kuitenkin kiitettävästi selviydytty. Tänään tarvitaan lukuisa joukko erikoisammattimiehiä, koska rakenteet ja materiaalit saattavat olla suuresti tavallisuudesta poikkeavia, kuten esimerkiksi juuri meijeriteollisuudessa. Huippuluokan elintarvikehygieniaa koko maailmankin huomioon ottaen aluetta, jossa Suomen lainsäädäntö asettaa korkeimpia vaatimuksia myös itse rakentamiselle. Riihimäellä sijaitseva Herajoen meijeri edustaa alallaan kehityksen viimeistä sanaa. Myös niin metalli- kuin puunjalostusteollisuuden rakennusprojektit ovat Otto Vuorio Oylle tuttuja. Metalliteollisuuden alalta voidaan mainita Jyväskylässä sijaitseva Valmetin Rautpohjan mahtava valimo, puunjalostuksen puolelta kuvassa näkyvä Lohjan Kirkniemessä sijaitseva Metsäliiton paperitehdas, joka myös kuuluu alallaan maailman uuden aikaisimpiin. Samoin kuin valmis paperirulla lähtee maailman markkinoille, ovat Otto Vuorio Oyn koulutetut työryhmät lähteneet rakentamaan yhtiön ulkomaisia rakennuskohteita muun muassa Saksassa ja Ranskassa. Puunjalostusteollisuuden pariin kuuluu myös Lappeenrannassa sijaitseva yhtiön toinen suuri tehdasurakointi, Metsä-Saimaan saha- ja rimalevytehdas, sekin alansa suurimpiin kuuluva. Erikoisratkaisuja lähes jokaiselle teollisuuden sektorille on Otto Vuorio Oy toteuttanut. Täällä Tampereella ovat kylmävarastointi, erilaisten materiaalien käsittely sekä kuljetukset yhdistetty onnistuneesti ja tarkoituksenmukaisesti saman katon alle. Tulos käytössä kätevä, pohjoismaisen mittapuun mukaan täysin vertailun kestävä. Jo vanhempaa rakennustuotantoa edustavat viljasiilot, silloin uudella liukuvalumenetelmällä rakennetut.
kuten tämäkin Turengissa sijaitseva. Se on vielä tänään täysin tarkoituksenmukainen sekä hyvin oman alansa rakennustuotantoa edustava. Otto Vuorio Oyn keskuskonttori sijaitsee Helsingissä Pitäjänmäellä Hutomontien varrella. Sen toiminta jakautuu 3 eri pääjaksoon, kaupalliseen osastoon, talousosastoon ja varsinaiseen rakennusosastoon. Kun koko yhtiön henkilökunnan lukumäärä on 2 000 suurimmillaan ollessaan, on keskuskonttorin 45-päisellä henkilökunnalla täydet päivät tehtävänään. Sillä jo laskujakin käsitellään päivittäin pitkälti 200 kappaletta, puhumattakaan palkkalaskennasta ja varsinaisista kustannuslaskenta- ja suunnittelutöistä. Mutta kaikki aikanaan. Niinpä laskutikkujen ja piirustusten sekä kirjoituskoneiden lomaan sopii mukavasti maittava lounas yhtiön omassa viihtyisässä ruokalassa. Päälle kupponen höyryävää kahvia ja taas työ jatkuu. Se jatkuu yhtiön omalla auto-osastolla, sen korjaamossa, jossa yhtiön kuljetuskalusto sekä korjataan että huolletaan. Auto-osaston tehtäviin kuuluvat myös kaikki eri työmaiden kuljetukset, usein samaan aikaan hyvinkin eri puolilla Suomea. Yhtiön keskusvaraston tehtävä on 2-osainen. Ensinnä tarvittavan työvälineistön hankinta ja toisaalta sen kulloinkin vaatima varastointi. Tämän lisäksi yhtiön oma konepaja suorittaa rakennuskoneiden huollot ja korjaukset sekä eri rakennuskohteissa tarvittavat metallityöt. Suomen oloissa ainutlaatuinen ja uraa uurtava rakennusprojekti. Ja tietenkin silloin on kuvassa mukana myös Otto Vuorio Oy. Yhtiö on ollut mukana perustamassa rakennuttajayhtiötä Tunneli Oy:tä. Tämän rakennuskohteen rahoitukseen osallistui myös Helsingin kaupunki, koska kyseessä oli huomattava parannus jalankulkuliikenteeseen Kaivokadun poikki. Kaivokadun tunnelin suunnittelu tehtiin pääosiltaan yhtiön sisaryhtiössä Otrio Oy:ssä, ja sen suunnittelu on luku sinänsä. Suunnitteluvaihe ja neuvottelut viranomaisten ja kaupungin laitosten kanssa veivät 3 vuoden ajan johtuen työn ainutlaatuisuudesta. Ja kun rakennettiin, oli Kaivokadun liikenne järjestettävä uudelleen 8 kertaa itse työskentelyn tapahtuessa katutasoon tehdyn betonilaatan alla. Saman laatan alla vietettiin myös juhlavia harjakaisia. Silloin räjäytettiin auki yhteys Helsingin vanhaan asemarakennukseen. Paljon on tapahtunut näiden 5 vuosikymmenen aikana. Teollisuusneuvos Vuorion työtä yhtiön toimitusjohtajana jatkoi Lauri Reunala, ja tänään on yhtiön johto Alpo Erikssonin kokeneissa käsissä. Näiden miesten toimesta on yhtiön toiminta monipuolistunut ja kasvanut nyt 4-kertaiseksi sitten teollisuusneuvoksen päivien. 50-vuotispäivänä vastaa yhtiön tuotanto noin 45 000 asukkaan kaupunkia. Jälleen valmistui uusi projekti, kun 5.12.1967 ylipormestarin sakset leikkasivat sinivalkonauhan, asematunneli avattiin yleisölle. Mutta työ jatkuu. Tänään Otto Vuorio Oy voi ylpeänä 5 vuosikymmenestään luottavaisesti suunnata katseensa huomiseen, sen uusiin vaativiin rakennuskohteisiin.